No, ei kai siinä. Hei, tervetuloa Hessun kahvilaan. Se on 217 jälleen. Tervetuloa. Ei mikään jälleen, vaan tämä on ensimmäisen kerran jakson numero 217. Jumala sentään, tervetuloa todellakin kyytiin jälleen Hessun kahvilaan. Se on niin paljon kuin jakso numero 217. Toden totta, se on laskeutunut jälleen. Mitä kuuluu? Kiitos kysymästä, tänne kuuluu ihan hyvää. Tänään on monenlaista juttua tulossa. On tulossa pyöräilyjuttua tietenkin, on tulossa asurejuttua, on tulossa storytel-juttua, on tulossa podcast-juttuja ja totta kai lopussa vielä myöskin kommenttiosastoa, eli palauteloosteria. Palauteloosteri, eli kalautekoosteri. Tuosta vähän hörbänderosta. Joo, monenlaista juttua. Aika paljon on mennyt aikaa sitten siitä, kun viimeksi tavattiin, mutta toivottavasti olet vielä siellä. Terveisiä myöskin hola amigos sinne aurinkorannikolle, Espanjan lämpöön, täällä syksyisessä Jyväskylässä ja Keski-Suomessa. Aurinko on tällä hetkellä tuolla pilven takana, mutta se paistaa silti, niin kuin aina. Jyväskylässähän paistaa aina aurinko, niin kuin tiedätte. Miten musta tuntuu, että on vähän liian isolla tämä mikki? Pistä ihan pikkusen pienemmälle, noin. Olisiko tossa parempi? Ehkä. Joo, viime näkemän sitten täällä on siirrelty vähän tiedostoja paikasta toiseen, eli podcasti on siirtynyt tuonne Podbean-alustalle, semmoiselle kaupalliselle podcast-hosting-tarjoajalle. Ja se on nyt toistaiseksi ainakin siellä. Mä oon siirtänyt myöskin kaikki DNS-rekordit osoittamaan sinne päin, eli teille läpinäkyvästi asiakkaille sinne kahvilan pöytiin. Tämän ei pitäisi näkyä mitenkään, se on vähän niin kuin olisi uutta väriä laitettu seinään. Että pikkusen uutta väriä oksennuksessa, ei muuta. Toivottavasti kaikki on toiminut ja ainakin näyttää, että Hessun kahvila keikkuu tuolla iTunesissakin ihan mukavasti vielä menemään listoilla ynnä muuta, eli feedit toimii ja täyttää varmaankin kaikki vaatimukset, se on hyvä. Joo, mitäs muuta, no pyöräilyhommaa, joo, sitähän tässä on tullut tehtyä, eli tällä hetkellä on, katsotaanpas muuten Stravasta, unohtukin avata se tohon äsken, katsotaan tuosta strava.com. Aika hyvin pyörällä tullut myllytettyä työmatkaa tässä. Mullahan tulee semmoinen 30 kilsaa suurin piirtein päivässä. Tuommoista hyötyajoa tai työmatkaliikennettä, commuting-ajoa tässä. Katsotaan tuolta. My dashboard, my segments. Joo, training. Tuosta mulla on, itse asiassa mä yritin katsoa tästä, että onko mä paljon jäljessä niin kuin mun tavoitteestani, mutta enpä nyt yhtäkkiä saakaan sitä tästä kätevästi näkyviin. My profile, tuota varmaan se löytyy tästä verkkoversiosta, webiversiosta. Rava on pikkusen erilainen käyttää kuin tuo. 32 kilometriä ahead of pace. Mä en muista, mitä mä sanoin viimeksi, kun me tätä katsottiin joskus silloin. Mä olin jonkun 100 tai 200 kilsaa jäljessä, että mä oon saanut kurottua vähän nyt niinku kiinni mun 3000 kilometrin tavoitetta, niin mä oon tällä hetkellä ajanut näköjään pyöräilyä 2111 kilometriä tässä niinku syyskuun alkuun. Joo, ihan siis sähköpyörällä ja tavallisella pyörällä. Ei ole ihan ehkä 50-50, että nyt on ehkä tullut enemmän työmatkaa myllytettyä tuolla Trekin Powerfly vitosella, mikä on siis tämänhetkinen sähköpyöräni, että se mun itse tekemäni sähköpyörähän tuossa jo, mikä Trekin hybridiin oli rakennettu semmoisella 500-wattisella takanapamoottorilla, niin se on nyt jo siirtynyt uudelle omistajalle ajat sitten, ja mä tuossa toukokuussahan mä nostin tuon Powerflyn, niin kuin monesti on siitä tässä keskusteltu. Se on kyllä hämmentävää, mitenkä mukavaa se on ja kuinka hyvää kuntoilua se on. Siis, niin kuin tiedätte, niin täällähän ei pyöräillä, jos ei mitata mitään dataa ihmisen kehosta. Niin kuin tiedätte, niin jos ei sitä ole mitattu, niin sitä ei ole tapahtunut. Ja toinen sanonta, että jos ei se ole Stravassa, niin sitä ei ole tapahtunut. Eli joka lenkkihän on tietysti aina mitattu sykkeet ja kaikki mahdolliset dimensiot riippuen pyörästä. Powerflylla tosiaan sykemittaus on se juttu. Ja siinä tosiaan toi Polar Vantage V, minkä mä tässä hankin ja vaihdoin Garminista, Fenixistä siis pois, niin on kyllä kiva, koska se ei vaadi sitä
training loadia laskeekseen, ei vaadi sitä poverimittaria. Sitähän mulla tuossa sähköpyörässä ei ole, että maantiepyörästä semmoinen kyllä löytyy. Mutta se näyttää sen sun kumulatiivisen training loadin ihan mukavasti. Ja niin, kyllä sitä kertyy. Se on niin kuin, se on hyvä, kun jos mä ajan vaikka 4-5 päivää viikossa sen 30 kilsaa sillä sähköpyörällä, sitten mä käyn salilla ja uimassa ja tällaista, niin kyllä mä siellä pysyn aika hyvin siellä kehittävän puolella. Nyt tällä hetkellä itse asiassa juuri, speaking of which, niin kelloni näyttää aliharjoittelua, että niin siinä mielessä nyt on ollut vähän hiljaisempaa. Tuossa oli vähän reissua viikonloppuna, niin ei tullut ihan täyttä laidallista, ja sitten viime viikolla ei ehkä ihan täyttä viikkoa pyörällä, mutta nyt olisi hyvin ajaa tänään vaikka lenki, mutta tänään on vuorossa sitten kuntosali tietenkin. Siellä mä oon innostunut itse asiassa tuosta soutamisesta, että mä oon tuolla Concept 2 soutulaitteella temponut menemään semmoisen 5 kilsaa meni viimeksi. Sitten sen päälle vähän pikkusen puntin nostelua tuossa ylävartalotreeniä, koska jalat tulee aika hyvin tuossa pyöräilyssä ajettua jo tötteröksi, mutta niin sitäkin kyykkyäkin välillä teen, joo, kahvakuulaa. Mä oon nyt vähän sekoitellut kaikkea. Mä oon kokeillut erilaisia niin kuin lähestymiskulmia, koska mulla on ollut tää kuntosalihomma vähän semmoinen, että mä en ole oikein innostunut siitä viimeiseen 20 vuoteen, että joskus nuorempana ehkä tuli enemmän siitä oltua innostunut, mutta nyt mä oon taas vähän löytänyt sitä sen uuden jutun, kun se soutaminen itse asiassa on aika hauskaa. Panas tonne muuten ylös, että mä puhuin siitä, koska mun täytyy laittaa linkit kohdilleen. Kuntosali ja soutaminen. Concept 2, joo. Sehän on tunnettu tuote, tää Concept 2. Siis sehän tekee niitä ski-ergoja, niitä eli semmoinen pönttö, mikä on seinässä, mistä kiskotaan semmoisia naruja vähän niin kuin hiihtotyyliin. Ja sitten tämä Concept 2 soutulaite, mikä on se standardi soutulaite melkein joka salilla. Ja niin sitten niillä on joku semmoinen kuntopyöräkin, semmoinen niin kuin ikään kuin virtuaalinen tai tällainen, joka raportoikohan se itse asiassa ulospäin. Mä en muista, mutta aika semmoinen jännän näköinen, ei ehkä ihan semmoinen dynaamisimman näköinen, jos nyt vertaa vaikka näihin Saksan Eurobike-messuilla julkaistuihin pyöriin Vahuulta ja Taksilta ja keltä kaikilta siellä nyt tulikaan, niin tähän oli aika monta. Tämä taitaa olla semmoinen virtuaalipyöräilyn vuosi. Tässä Hessun kahvilassahan tästä asiasta on puhuttu jo monta vuotta, mutta niin nyt se taitaa sitten lyödä läpi, koska se virtuaalipyöräily on, niin kuin kaikki sisätoiminta odottaa kyllä mun mielestä sellaista niin kuin laitetta sitä varten, että onhan mäkin ajanut paljon siis ihan tavallisella maantiepyörällä ja harjoitusvastuksella täällä sisällä ja virtuaalimaailmassa, mutta on se vähän semmoista sinksausta. Siinä on liikaa semmoista sämpläystä, että niin pitää hakea se pyörä tuolta varastosta ja se pitää olla puhas tietenkin, että se voi tuoda tänne sisälle ja pitää niin kuin laittaa systeemit paikalleen, pyöräkiin, harjoitusvastukseen ja harjoitusvastus jostain kaapista ensin tuohon ja sillä lailla. Ja sitten kytkee telkkari päälle ja varmistaa, että kaikki säteilee oikeisiin suuntiin. Eli siis niin kuin yhteydet on Apple-telkkari ja harjoitusvastuksen tai jonkun välillä. Versus sitten se, että sä vaan hyppäät semmoisen kuntopyörän selkään, joka sulla tuossa nököttää ja sitten sä laitat iPadin siihen telineeseen ja rupeat ajamaan. Niin onhan se pikkusen eri. Et kyllä se niinku sen semmoisen vaatii, mutta siis tosiaan se Concept 2 nyt siis, niin sehän on itse asiassa tämmöinen systeemi kanssa, siis se kuntoilulaite, tämä soutulaite, ainakin tämä, olisiko se nyt vitosversio, mikä tuossa mun lähisalilla on, niin se osaa puhua Bluetoothia ja osaisikohan se puhua peräti Antplussaakin, mutta joka tapauksessa se osaa puhua sieltä ulos sieltä laitteesta ja mulla on semmoinen mikäs tämän softan nimi on, tämä on joku Ergi jotakin, mikä, katsotaan tuosta Erg Data. Se on tämmöinen niin kuin logbookki, että sä saat suoraan menen sun soutus sinne Concept 2 logikirjaan. Soutaminenhan on siitä hauskaa, että se on niin kuin kaikki tämmöinen mitattu aerobinen homma, että sä pystyt vertailemaan sitten vähän niin kuin ittees suhteessa ehkä toisiin, samanikäisiin, samanpainoisiin muihin. Että ootko sä niinku minkälaisessa taakissa? Mähän on huonossa hapessa niinku tossa suhteessa niinku soutamisen suhteen, että pitkä matka on niinku koviin suorituksiin vielä, eikä oikeastaan se ole edes tähtäimessä, mutta niinku näkee sitten sitä dataa vähän, että kuinka paljon on tullut soudettua ja kuinka paljon on tullut kilsoja ja muuta tällaista. Ja
Ja se on aika kokonaisvaltaista harjoittelua se soutaminen siinä mielessä, että siinä on niin kuin ylävartalo, keskivartalo ja jopa pikkusen ehkä jalatkin mukana ja näin, niin tota se on silleen pyöräilijälle ihan hyvää, koska se laittaa siihen ylävartaloon liikettä. Mulla on tuossa vähän vasen olkapää ollut kipeä, en tiedä johtuuko pyöräilystä vai ATK:sta vai molemmista sitten yhtä aikaa, mutta se sitten vähän noissa työntöliikkeissä muissa pikkusen kanittaa, että täytyy koittaa sitä vähän se kuntouttaa. Varmaan joku osaisi sanoa, tämmöinen fysioterapeutti, että mikä siinä on vikana, kiertäjä kalvosimen tulehdusta, näin niin kuin maallikkolääkärinä itse arvelen sen olevan, mutta se on taas tämmöinen pitkäaikaisempi vaiva, että toi staattinen pyöräilyasento ei välttämättä sitä kovin hyvää sille tee. Vaimollahan tuossa, kun se on myllyttänyt jo kohta 4 tonnia tänä vuonna työmatkaa, niin silloin toi tenniskyynärpää tullut pyöräilystä, että se on jännä. En tiedä, ajoasentoa on koitettu katsoa, että mikä siinä olisi niin kuin vialla, en tiedä. Tenniskyynärpäähän tulee yleensä siitä, että puristaa liian kovaa niin kuin sitä kahvaa, että niin kuin tennismailassa tai näin. Sehän tuossa kyynärpään alapuolella olevien jänteiden kiinnityskohdan tulehdus kaiketi. Ja siihen kanssa ei oikein mitään niin kuin lääkettä ole. Ja ei nyt tietysti pyörälläkään myllyttämistä tyystin jättää. Varsinkin kun se on tuommoinen hyötyliikuntatapa, että meillä ajetaan tosiaan, saa nähdä kuinka paljon tulee tänä vuonna, mutta mulla nyt on siis toi 2 tonnia tullut ja se on kohta ajanut tuplaten sen, kun sille ostettiin se pyörä aikaisemmin tuossa keväällä. Ja niin kyllä toi auto seisoo tuossa pihassa oikeastaan pääsääntöisesti viikolla. Jonkun verran jotain kauppareissua. Sitäkin tulee tehtyä pyörällä jonkun verran, mutta etupäässä kyllä ehkä sitten isommat ostokset hakee tuolla autolla. Se on vähän helpompaa. Mutta tosiaan tuommoista niinku harjoittelua ja kaikkea tätä tietysti sitten mä nauhoitan tuolla Polarin Vantage V:llä. Ja kyllä mulla tuossa pyöräillessä itse asiassa on niinku toi Garmin Edge 1030kin myöskin usein käytössä. Ihan sen takia, koska sitä näkee paremmin. Ja sitten siinä on semmoinen hyvä puoli, mitä osaa arvostaa tuommoisessa niin kuin commuting-pyöräilyssä, että kun Polarin laitteessahan käy niin, että kun sä laitat harjoituksen päälle, niin sulla ei tule mitään notifikaatiota läpi enää siihen kelloon. Eli vaikka jos lapsonen soittaa ja sä ajat pyörällä, niin sä et tiedä sitä mitään, kun puhelin on jossain siellä, jos ei se nyt ole jossain näkyvillä tai taskussa, että sä tunnet, kun se soi. Yleensä sitä ei tunne pyöräilyssä mitenkään. Mutta sitten Garminissa sä voit määrittää, että mitä kaikkea siihen tulee harjoituksenkin aikana. Ja mulla tulee kaikkea siihen tauluun. Se on vähän niin semmoinen infonäyttö samalla, että se paitsi, että se nauhoittaa mun treenin myöskin, samalla kun tää Polarikin nauhoittaa, niin sinällään sillä nauhoituksella ei mitään väliä, mutta sitä kun ei pysty käyttämään ilman, että se nauhoittaisi. Koska pausenäytössä se rupeaa herjaamaan, että hei, sä liikut pölyvästi, laitat nauhoitus päälle. Niin sitten siihen tulee kaikkea dataa näkyviin puhelimesta, ja jos joku soittaa, niin näkyy se, ja näin. Se nyt on tämmöinen kuriositeetti, mutta onpahan siinä, ja sitten totta, mikä se varsinainen niin kuin juttu siinä on, niin tietysti on se, että se data, se pyöräily, performanssidata näkyy hyvin siitä, varsinkin just silloin, kun ajaa maantiepyörällä, siinä on kaikki powerit ja muut näkyvissä, niin sä näet siitä isommasta näytöstä, siihen mahtuu enemmän kenttiä kuin tämmöiseen pieneen kellonäyttöön. Sitten kun on isommalla tekstillä, sä näet ne paremmin sieltä tangosta tämmöisenä ikämiehenäkin vielä. Mutta onhan se vähän kökköä toisaalta, kun joutuu 2 laitteella nauhoittamaan. Mutta se on mahdollista nykyään, kun H10 on toi mun Polarin sykelähetin, niin sehän osaa lähettää Ant Plussaa ja Bluetoothia, ja Bluetoothia jopa 2 eri laitteeseen. Niin se on kyllä tosi versatiili laite, se H10, että se käy niin kuin moneen käyttöön. Toimii tuolla soutuhommissakin hyvin, että sen saa näkyviin sitä Concept 2 näytöstä sen sykkeen, ja se menee sinne logbookiin, ja sitten se vielä nauhoittaa kellolla sen niin kuin näin, että Strava aamulla menee ne soudut muuten, niin taitaa mennä sieltä Concept 2, vaan että sitten Polarin mittaus soutu yhteydessä ja kuntosalilla on vaan lähinnä sitä kokonaiskuormitusta varten, että mä näen sitten, että ei mene ihan överiksi tämä homma. Ja mä oon tosiaan kaiken tämän härdellin niin kuin koittanut ohjelmoida ja optimoida tämän Polarin niin kuin ohjeistuksen mukaan. Et mä teen aika usein tuon ortostaattisen syketestin ja oikeastaan mä oon ajoittanut sen 3 kertaa viikossa tapahtuvaksi, mutta mä taidan tehdä sen vähän useamminkin.
koska sitä kautta mä saan sen todellisen niin kuin hermoston palautumisen ja kardiosäätelyn niin kuin tilanteen aina selville. Ja sitä kautta voi vähän katsoa, että mulla just eilen oli esimerkiksi sellainen tilanne, että mulla on niin kuin kokonaisrasitus, niin kuin suhteellinen harjoittelujen kumulatiivinen rasitus viimeiseltä 7 päivältä versus aikaisemmat 28 päivää, niin se niin kuin näyttää aliharjoittelua, mutta sitten toi kardiosäätely näytti, että et ole palautunut. On tullut varmaan nukuttua vähän huonosti ja sitten jotain muuta stressiä ja tämmöistä kiihdytystä tässä ollut, niin se sitten näyttää tämmöiseltä. Eli siis tämmöinenkin tilanne on mahdollista ihan täysin. Voi olla nyt, kun tässä on tätä flunssaakin liikkeellä, voi olla, että jäytää joku flunssa tuolla kehossa, mutta tänään se sitten näytti taas, että olet palautunut ja tuntuikin oikeastaan ihan hyvältä, kun se sanoi eilen, että ota kevyesti ja mä sitten ajelin aika kevyesti tuossa töihin ja takaisin tuolla sähköpyörällä, mikä on just hienoa sähköpyörällä, että sä et ole niin kuin sen sun ympäristösi orja, vaan sä voit niin kuin itse valita, että otatko sä raskaasti sen lenkin vai otatko sä kevyesti sen. Vähän niin kuin harjoitusvastuksella, mutta sä voit vaan ajaa tuolla oikeassa maailmassa sillä. Se ei ole mahdollista tavallisella pyörällä tämmöiselle läskimoosekselle ainakaan, että noi mäet, mitä täällä Jyväskylässä riittää, niin ne on kyllä sitten yhtä kovia aina. Maanvetovoiman kiihtyvyys on sama joka päivä, että niin se on raskasta. Tietysti jos paino kevenee, niin sitten se vähän kevenee, mutta ymmärrätte mitä tarkoitan. Niin olen koittanut tosiaan tätä kelloa sillä seurata ja tässä Polarillahan on mun mielestä tosi hauska tässä uudessa Vantage-sarjassa, kun ne esittää tämän datan niin kuin tosi hienosti, eli tätä kumulatiivista rasitusta kun seurataan, niin se näyttää, että mikä se sun tämän hetken rasitus on. Mulla on tällä hetkellä 17 ja sitten mun sietokyky on 40. Ja toi sietokyky on oikeastaan vähän niin kuin se sun kunto. Eli sehän nousee koko ajan, jos sä treenaat sillä järkevästi. Eli tämä on niin kuin todella hyvä ohje mun mielestä silleen, että jos sä treenaat yhtäkkiä ihan hirveästi, niin toi sun rasitus nousee, mutta sun sietokykyhän ei tietenkään nouse. Ja silloin sä menet tuonne yliharjoittelun puolelle. Ja sitten jos sä sitä ohjetta noudatat, että nyt sä oot tuolla yliharjoittelun puolella, otat taukoa, niin sitten taas pikkuhiljaa se sun kumulatiivinen rasitus laskee, mutta sun sietokykykin laskee, koska sä et pysty treenaamaan, koska sä oot ylirasitustilassa. Eli tää opettaa niin kun treenaamaan sillä järkevästi, eli pikkuhiljaa nostamaan sitä kumulatiivista rasitusta ja sitä kautta nostamaan myös sitä sietokykyä. Eli tämä on niinku just se, minkä takia mäkin olen yli 20 vuotta käyttänyt näitä laitteita aina, on just se, että mä yritän niinku enemmänkin suitsia sitä mun tekemistäni, kuin että ehkä niinkään kannustaa tekemään lisää. Sekin on mahdollista. Tämä kannustaa ehkä siihenkin, koska nyt tämä näyttää tuo aliharjoittelu. Se sanoo mulle, että nyt sä oot palautunut, että tänään voit treenata enemmän kuin normaalisti. Niin totta kai sekin toimii niinkin päin, mutta mä oon huomannut, että tässä on monella, niin kuin, ja itseni mukaan lukien, niin kuin ehkä haasteita ymmärtää tätä kokonaisuutta, että mitä tämä niin kuin näyttää. Mitä tämä kumulatiivinen rasitus on, ja mitä on se sitten se palautuminen. Niin se kumulatiivinen rasitus ei ole siis mun mielestä niin kuin toi käyrä, mikä tuossa kelloruudussa näkyy, tai mikä siellä flowssa näkyy, niin se ei ole se sun semmoinen oikea reaalitilanne siitä, että ootko sä palautunut. Kun tapahtuu tämmöinen ihme palautuminen, kun sieltä 7 päivän aikaikkunasta poistuu se yksi raskas treeni, niin se putoaa se rasituksessa aika lailla. Niin se on vaan semmoinen laskennallinen näyttö siitä, että suhteellisesti sä olet nyt harjoitellut silleen ja tälleen. Mutta sitten se sun oikea palautuminen, mikä se oikeasti se tilanne sillä hermostossa on, niin se näkyy sillä ortostaattisella testillä. Ja näiden kahden yhdistelmä on niinku loistava keksintö. Ja se on mun mielestä niinku hieno juttu, että tämä kumulatiivinen rasitus ohjaa sun harjoittelua, miten sun kannattaa harjoitella. Ja se vähän niin kuin suitsii, jos sä teet liikaa tai kannustaa, jos sä teet liian vähän. Ja toi sun sietokyky on se sun kunto ja sä yrität sitä saada mahdollisimman korkealle hilattua. Meillä on töissä tuossa, kun vertaillaan, kun siellä sattuu monella olemaan näitä, niin se on ihan hauska. Se on vähän niin kuin sellainen metriikka, mitä sä voit vertailla kavereiden kanssa. Jollakin kovilla jätkillä on jo yli 100. Terveisiä vaan Pertille. Ja sitten tällaisella meikän mandoliinilla on joku 40. Vaimollani on joku 57. Että sekin johtaa mua ihan jo hirveästi. Niin se, että mitä se nyt sitten on, se absoluuttinen numero, ei sillä ole väliä. Se on suhteellinen tavallaan sun kuntoon ja kaikkeen näin, mutta se on kuitenkin tavallaan silleen absoluuttinen, että sä voit vertailla sitä. Olipas vaikeasti sanottu. Mutta kuitenkin ymmärrätte ehkä mitä tarkoitan.
Mutta se tosiaan, sä voit tehdä mitä lajeja vaan, se et ole riippuvainen mistään poverimittarista, etkä mistään sellaisista, että sä saat sitä metriikkaa. Ja silti mä uskoisin, että tämä science, mikä tässä taustalla tämä tiede on, niin tämä on vähintään yhtä hyvää kuin se, missä sitä poverimittaria käytetään. Että se, että se first beatin metriikka siellä Garminissa laskee sen VO2 maksimin, niin tavallaan sehän on vähän niin kuin tätä samaa, mutta se ei vaan, että se ei laske sitä ilman sitä poverimittaria, niin se on vähän tylsää, sä joudut ostamaan semmoisen poverimittari, että sä saat ne hyvät datat, sen takiahan mäkin ostin se. Ja se ei näytä sitä kuntoilun tavallaan tilaa, että onko se kehittävä alihoidettelu, piikki, siis tämä niinku, mikä tämä on tämmöinen huippukunto vai mikä, ilman että sulla on just sitä nauhoitettua poveridataa tai juoksua. Jos harrastaa juoksua, niin silloin se ei ole ongelma, koska se itse osaa mitata sen kaiken. Niin kuin Polarikin osaa niin kuin poverin laskea juoksusta ja näin. Niin ehkä tämä on silleen kansantajuisempi, tai miten mä sanoisin, tämmöinen käyttäjäystävällisempi. Tämä on niin kuin, nämä Polarin vehkeet ei ole niin hienoja kuin Garminit, niin kuin ulkonäöltään ehkä välttämättä. Joku tosi hieno, Garmini on todella kaunis ja hieno laite. Ja niissä ei ehkä ole ihan niitä kaikkia golf-juttuja ja muita tämmöisiä lasketteluun liittyviä featureita. Mutta nämä ei ole myöskään ehkä ihan yhtä kalliita kuin ne Garminit. En tiedä mitä suunto, mua harmittaa, kun mä en oikein osaa sanoa, mihin tuo suunto niin kuin asemoituu. Tässä mun kiinnostaisi kyllä tutustua ehkä siihen enemmän. Se voi olla, että se on hyvä just siinä välissä niin kuin hintalaatusuhde. Mutta tässä niin kuin ehkä mihin mä oon tulossa tässä ajatuksessa on se, että nämä Polarit on vähän tämmöisiä niin kuin työkaluja. Nämä toimii todella hyvin niin kuin tässä tarkoituksessa, mutta nämä ei ole mitään semmoisia hersyttelygadgetteja, että niin kuin joku, ei tämä mikään Apple Watch ole, mutta tässä on nämä liikuntahommat, tämä hoitaa niin kuin todella hyvin. Ja nämä on myös semmoisia vähän halvempia, että näitä voi niin kuin ostaa vaikka aina sitten, kun se tulee se uusi versio. No okei, no sekin on tietysti aina suhteellista, että mikä kenellekin on kallis, mutta jos nyt sanotaan, että tämä kello maksaa 500 ja sitten se huippu hyvä Garmini maksaa tonnin, niin tämä on niin kuin puolet halvempi. Ja kyllä tämä nyt näissä liikuntahommissa ajaa mun mielestä ihan sama asia. Ja sitten tätä saa tietenkin vähän tarjouksesta. Ja Polarilla on tosi hyvä lainappi mun mielestä nyt. Niin kuin siellä on se Vantage V, mikä mulla on. Sitten se on se Vantage M, joka on se vähän niin kuin riisutumpi versio. Sitä puuttuu tämä palautumishomma. Ja sitten siinä on kuitenkin se kumulatiivinen juttu. Ja jotain muita featureita puuttuu. Ja sitten on se uusi Ignite, mikä on tosi niin kuin hieno ja hyvä. Ja vähän halvempi. Ja lähestulkoon sama kuin se Vantage M. Niin nämä on semmoisia työkaluja, mä sanoisin näin. Että sinällään tavallaan vähän niin kuin harmi, että maailmalla näyttää, niin kuin, kun seuraa noita kaikkia YouTube-tähtiä ja sun muita, niin, ja vaikka DC Rainmakeriäkin, niin sehän on vähän sen mun mielestä dissaa niin kuin Polaria turhaan, niin kuin turhan kovalla kädellä. Ja sitten se niin kuin hekumoi niin kuin Garminin seurassa. Ja mä niin kuin tavallaan niin kuin tiedän ja ymmärrän miksi ja mistä se tulee ja miksi ajattelee näin. Mutta se ei kuitenkaan, se ei paneudu siihen, niin kuin, se on väärin sanottu, sehän niin kuin nimenomaan paneutuu niihin yksityiskohtiin niin kuin, ja kirjoittaa niistä niin tarkasti ja vertailee. Se on vähän semmoinen niin kuin jo laboratoriojuttu, että mun mielestä mä enemmän puhun aina tämmöisellä fiilispohjalta vähän, että en mä näitä niin kuin vertailen niin auringon tarkasti kuin se. Mutta se jättää mun mielestä sanomatta näitä juttuja, mitä mä koitan tässä niin kuin sanoa, niin kuin esimerkiksi Polarista ja voi olla, että mä oon vähän biasoitunut siinä suhteessa, että mulla on joku semmoinen jännä suhde tuohon Polariin ollut aina, johtuen siitä, että silloin kun mä aloin käyttää näitä, niin ei ollut mitään muita laitteita. Että suuntokin teki kompasseja ja Garminista ei kukaan tiennyt mitään. Sitten tuli myöhemmin ne Garminin ihan jumalattoman ruman näköiset niin kuin kauheat telekkarin kokoiset laitteet, kun Polarilla oli jo niin kuin paljon kehittyneempää se tekniikka niin, tai nätimpää, vaikka ei sekään se niiden designikaan nyt kaikkien mielestä aina niin nättiä ollut. Mutta niin kuin, ehkä jotenkin sieltä se juontaa, ja mä niin kuin luotan tuohon Polarin dataan niin kuin aika paljon, mä uskon siihen niiden, niin kuin, että se science on sillä taustalla. Mutta joo, nyt taas ollaan täällä samassa niin kuin rabbit holeissa, mutta niin tätä mä oon nyt tässä niin kuin pällistellyt tätä dataa, ja mä pällistelen sitä joka päivä. Ja se on tosi tärkeässä osassa ja mä toivon, että se näkyy tuossa mun kunnossani, että ainakin Polarin kuntotestillä mä oon saanut pikkusen kehittymään sen mun kuntoni.
Eli Polarihan laskee sen VO2-maksimin, jota ne sanoo own-indeksiksi, niin, niin 5 minuuttia kun makaat selällään sängyssä ja pistät sen kuntotestin päälle, niin se mittaa sen sykeen välivaihtelusta. Ja Garminihan mittaa sen joka lenkillä, jos sulla on poverimittari tai sä oot juoksemassa. Et se on niinku samaa hommaa. Mä oon ehkä pikkusen huonomman tuloksen saan siinä sängyssä makaamalla kuin juoksemalla. Että Garmini näytti tosi hienosti sitten suhteessa niinku omaan ikäryhmään, että munkin kuntoikä oli jotain alempi kuin mikä mun oikea ikä on ja näin poispäin. Mutta mä nyt seuraan tuolla Polarilla tällä hetkellä sitä, ja se tähän ei muuten ole näissä Vantage-mittareissa. Vielä se tulee vasta tuossa ensi kuun päivityksessä. Että mä oon nyt tuolla Polar Beat-sovelluksella tehnyt sitä kuntotestiä, mikä multa puhelimesta löytyy, mikä on ilmainen sovellus. Sillähän se voi tehdä, kun vaan on sitten H10 tai H7 toi sykeanturi. Niin joo. Mutta siis tuosta muuten vielä tuosta Polarista, niin mä selvitin, kun tuossa on foorumeilla ja muualla ollut puhetta siitä, että vaikuttaako se lajiprofiili, minkä valitset siellä Garminin tai ehkä tässä Polarin kellossa, niin vaikuttaako se jotenkin johonkin metriikoihin? Et kun ne sanoo jotenkin hämärästi siellä sivuilla, että sillä on, siellä on jotakin laskennallista voodoota siellä taustalla, että jos sä valitset juoksun tai pyöräilyn tai hiihdon, niin niillä on eri tuloksia. Niin mulle sanottiin Polarilta, että ne itse asiassa Vantage-sarjassa ainakin, en tiedä päteekö tämä nyt kaikissa sarjoissa, todennäköisesti pätee, niin tämä nyt puhutaan nimenomaan tästä rasituksesta ja kumulatiivisesta rasituksesta, niin ne metriikat huomioivat ajan ja sykkeen. Eli niin se, että jos sä ajat sähköpyörällä ja valitset pyöräilyn vaikka lajiksi, niin se on niinku suhteellisesti ihan oikein. Se ei haittaa, vaikka sä ajat sähköpyörällä, koska se näkyy siinä sun sykkeessä tietenkin. Että jos sä ajat tavallisella pyörällä, niin sun syke on todennäköisesti korkeampi kuin että sä ajat sähköpyörällä. Tai taas kerran, riippuen siitä, miten sä sillä sähköpyörällä ajat. Että voihan se olla niin, että sun vauhti on vaan kovempi, mutta syke on myöskin kovempi. Eli sä voit itse valita. Mutta joka tapauksessa se rasitusmetriikka pitää siis kutinsa. Oli se laite mikä tahansa, että sille ei ole niinku väliä, että sulla ei ole sitä sähköpyörä niinku profiilia siellä kellossa mahdollista valita. Siellähän on pyöräily, maantiepyöräily, maastopyöräily. Olikohan siellä joku muu sisäpyöräily, jotain tällaisia. Mä oon itse käyttänyt sähköpyöräilyssä sitä pyöräilyprofiilia ja sitten maantiepyörällä ajallisessa sitä maantieprofiilia. Mikä idea niissä sitten on, niin Polarilla ainakin, mä en ole nyt itse asiassa konfannut vielä, mulla on vähän, että toimiiko tämä nyt edelleen tällään, mutta aikaisemminhan se oli silleen, että sä pystyt siihen profiiliin niin kuin kiinnittämään sen, että mitä deviceja sulla on, että onko sulla niin kuin sen kellon lisäksi, kun sä meet maantiepyöräilemään, niin onko sulla nopeusanturi, onko sulla kadenssianturi, onko sulla poverimittari, mitä sulla on sinne pyörään ripustettu. Ja jos sä meet toisella pyörällä, jonka sä oot kiinni, sä voit luoda siis semmoisia pyöräprofiileita siellä flowssa, sit sä voit ne profiilit kiinnittää niihin urheiluprofiileihin. Niin se ei turhaa yritä ottaa yhteyttä niin kuin niihin kaikkiin antureihin silloin, kun sä valitset sen tietyn profiilin. Mutta mulla ei tällä hetkellä konfattu sitä näin, ja se, joka kerta se valittaa mulle, kun mä lähden pyöräilemään sähköpyörällä, että ei saada yhteyttä kadenssianturiin eikä saada yhteyttä poverimittariin. No ei varmaan, kun ei niitä ole siinä pyörässä. Paitsi, että siinä on kyllä itse asiassa, totta puhuen, siinä on toi Garminin kadenssianturi. Kyllä löytyy sitä sähköpyörästäkin, josta on muuten batteri loppu. Joo, pitäisikin muistaa vaihtaa se siihen. Mut joo, aika moista. Aika moista. Pieni rentoutushetki ehkä tähän väliin. Terve, olen Sampo Metsäliitto Mäntän konttorista. Aina kun istun paskalla, kuuntelen Hessun kahvia. No niin, näin se menee. Paljon asiaa tosta. Sitten hypätään kuulkaas ihan eri juttuun, eli Azureen. Elikkä mullahan on tossa ohjelmointiharrastus menossa, eli mulla on ohjelmointikurssi tuolla yliopistolla menossa, ja mä oon nyt siitä puolet kesällä saanut suoritettua, ja loput vielä pitäisi jatkaa. Ja siellähän tehdään C-Sharpilla niin kuin niitä harjoituksia Microsoftin kehitysympäristössä Visual Studiossa, ja mä oon joskus aikaisemminkin tainnut kertoa, että mä oon tehnyt niitä
asennuksiaan ja niitä ympäristöjä niin kuin kasapäin ihan niin kuin mielenkiinnosta ja siksi, että mä saisin sen kaiken toimimaan, kun siellähän on tietenkin paitsi se oma devausympäristö, niin sitten sinne pitää kytkeä kaiken näköisiä pelikirjastoja sun muita, jotka ei välttämättä sitten aina ole yhteensopivia kaikissa tilanteissa. Eli ihan tätä perus niin kuin devaajan tuskaa, että miten sä saat sen ympäristön toimimaan, että sä voit tehdä sitä sun varsinaista hommaa. Siinä on jos niin kuin miettii niin kuin pedagogiselta kulmalta, niin ehkä siinä niin kuin menee vähän turhankin paljon sitä poforia aikaa ja kaikkea niin kuin elämää kuluu siihen, että sä konfaat sen systeemin. Kun se voisi olla semmoinen, että no painan nappia, niin se deployaa sulle sen ympäristö johonkin pilveen. Tänä päivänähän siis tämmöinenhän se pitäisi olla. No, kun mäkin olen tehnyt sen puolikurssia nyt sillä Microsoftin Visual Studiolla, joka on Mackiä varten tehty ja tuskaillut kaikkien näiden kanssa, että mä oon tehnyt sen virtuaalikoneeseen, jota mä oon ajanut tuolla VirtualBoxissa, ja mulla on vaan 16 gigaa muistia tuossa mun Mackissä, niin se tahtoo vähän hyytyä, kun ajaa kahta konetta päällekkäin siinä Visual Studio jossain Windows 10 ja virtuaalikoneessa. Vaikka mulla on niin kuin nopea SSD ulkoinen kova levy, mihin mä oon sen laittanut, ja USB 3 tai USB C:llä tulee kiittohon ja kaikki, että siitäkään ei ole kiinni. Niin se vaan on. Muisti kai siinä loppuu. Sitten mä yksi päivä keksin, että hei, nythän mä kokeilen tätä Azure-hommaa, eli pilvijuttuja. Sitten mä rupesin katsoa Googletin, että no mitäs oppilas, tämmönen opiskelija, niin $100 vuodessa oli se spendi, mitä sieltä saa, niin kuin, että rahaa sitä konetta varten. Eli sähän voit niitä koneita sinne, virtuaalikoneita sinne pilveen perustella, ja ne maksaa sitten jonkun verran aina sen perustella, kuinka kauan on käynnissä, ja se hinta riippuu siitä, että kuinka paljon sillä on muistia ja kaikkea levyn nopeutta ja muuta tällaista. No, sit mä lähdin sillä yliopiston tunnuksella tekemään sitä ja kokeilemaan, ja mä että vitsi, tämähän on kätevä, että täältä vaan niin kuin menet sinne, kirjaudut sinne pilveen ja semmoiseen konsoliin, semmoiseen web-sivulle, missä sä sitten sanot, että tosta napista löytyy näköjään, että okei, pannaanpas tämmönen virtuaalikone tänne pystyy, ja sitten se kysyy, että no minkälainen, ja sitten mä pistän hakuun, että Visual Studio, no se näyttää, että hei, haluatko sä tämmöisen perustaa, että Visual Studio 2019 ja Windows 10 ja tällaisia, ja sitten jotenkin mä en sillä opiskelijatunnuksella, niin mä en saanut perustettua Windows 10 konetta. Se sanoo aina, että media not found tai jotain, että se ei pystynyt, se tarjosi kyllä, että teet tällainen, mutta sitten se ei löytänyt asennusmedioita mistään. Se jyrskytti jonkun aikaa, ja sitten se sanoi yhtäkkiä tollaan. Ja mä tutkin ja ihmettelin, ja sitten mä sain serveriversioon perustettua. No mä perustin sitten semmoiset, Windows serveri ja sitten Visual Studio siihen ja muuta. Ja sitten toinen, mitä mä en sanonut niillä opiskelijatunnuksilla tehtyä, oli se, että mä en saanut valittua sitä, että se on niinku North Euroopassa niin se sijainti, että mihin päin maailmaa se sen perustaa se mun virtuaalikoneen, kun sä voit siellä Microsoftin niin pilvessä valita senkin, tietenkin niin kaikissa muissakin, että mä haluan, että se on Euroopassa se mun koneen, eikä missään Amerikassa, niin kuin monestakin syystä. Ja no sitä ei voinut perustaa kuin Amerikkaa. En tiedä, johtuiko se taas siitä mediasta vai mistä se johtuu, mutta niin mä sit sain perustettua sen sinne, ja sitten se, että mä sain sen käyntiin, ja no sitten tietenkin toinen asia tuli heti mieleen, että no niin, kun tännehän siis, sehän on nyt siellä pilvessä se mun kone, ja se on käynnissä, ja no miten sinne otetaan yhteys? No remote desktopilla tietenkin. Ihan samalla lailla kuin sä otat missä tahansa vaikka kotiverkossa olevaan koneeseen remote desktopilla tai jollain muulla TeamViewerillä sinne yhteyden. No sittenhän tässä on nyt tämmöinen probleema heti tietenkin, että remote desktopihan ei ole millään tavalla turvallinen protokolla, eikä sitä pidä mitenkään avata niin kuin julkiseen verkkoon, koska on näitä tällaisia haavoittuvuuksia just viime aikoina tullut esiin, mitkä hyödyntää sitä Bluekeepia ja muita, muistaakseni nimeltään ne. Ja, no sitten sitä, että no mites tässä nyt sitten, no mä rajoitin sen tietystä IP:stä tietenkin tulevaan liikenteeseen vaan vastaamaan, koska se on se kaikista helpoin tapa niin kuin rajoittaa sitä, että sinne ei ihan kuka tahansa, mistä tahansa verkosta voi vaan haistella, että aha, tuolla on RDP auki ja ei muuta kuin exploittia sisään. Ja nythän se on jopa Metasploit-nimiseen tämmöiseen tunkeutumis- tai penetraatiotyökaluun leivottu tämä Windowsin RDP-haavoittuvuus, niin kuin, että sit se varmaan sen käyttö tulee lisääntymään tai sen haavoittuvuuden käyttö tulee lisääntymään niin kuin räjähdysmäisesti tässä. Mutta tuommoinen haastehan siinä tietenkin on niin kun tietoturvan näkökulmastakin. No sitten mä sitä siinä testailin ja hyvin se kyllä pyörii siellä. 20 senttiä maksaa varmaan tunti semmoinen kone, kun mä sen pistin pystyyn. Ja ne on pikkusen ehkä kalliimpia ne Windows-koneet kuin joku Linux-koneet siellä, mutta tätä kehitystä kun nyt ei voi tehdä semmoisessa Linux-ympäristössä, niin tein sitten tuolla Windows-ympäristössä. Ja sitten myöhemmin mä sain käyttöön tuosta
tuommoisen Microsoftin MSDN-tilauksen, ja siinä on taas sitten vähän enemmän sitä spendiä, niin kuin sanotaan, niin kuin kuukausitasolla, ja no ei se mitään, mä lähinnä kun mä tarvitsen sitä nyt tähän niin kuin tutkimukseen ja harjoitteluun, niin se mulle riittää hienosti, mutta sillä mä pystyin sitten perustamaan virtuaalikoneen niin kuin ihan tänne Eurooppaan ja sitten Windows 10 ja tämmöistä. Ja tämmöisiä niin kuin havaintoja oli, että niissä oli jotain eroa niissä, niin kuin, että mä en jostain syystä, en tiedä, en tutkinut sen tarkemmin, mutta näyttäisi siltä ensisilmäyksellä, että se johtuu siitä tunnuksesta, millä mä olin siellä sisällä ja siitä tavallaan niistä oikeuksista. Nyt mulla on tuommoinen niin kuin professionaali meininki, niin mulla on kaikki on mahdollista ja kaikki onnistuu, mitä vaan haluaa tehdä, niin se on sinällään kätsää. Mutta sehän on sitten niin kuin arvokas juttu muuten taas, että tuossa olisi ehkä kehittämisen paikkaa niin kuin Microsoftilla, että se kannattaisi niin kuin yliopistojen kanssa ehkä tuossa tehdä ja korkeakoulujen ja kaikkien koulujen kanssa tehdä yhteistyötä niin kuin tohon suuntaan, että niin kuin enabloisi sitä, mahdollistaisi sitä niin kuin pilvikapasiteetin käyttöä tässä tämmöisessä niin kuin opetuksessa ja ennen kaikkea tämmöisessä ohjelmoinnissa ja miksei missä tahansa muussakin. Että sinnehän voi perustaa niin kuin ihan mitä vaan servereitä käytännössä sinne Azureen ja totta kai siinä on tietysti, ei siellä voi mitään niin kuin tietoturvahaavoittuvuusharjoituksia tehdä ja skannailla ja malvareja pistää liikkeelle, että semmoiset täytyy tietysti tehdä jossain muualla, mutta tämmöisessä niin kuin tämmöisessä käytössä, tavallisessa käytössä, niin sitä voisi ehkä harkita. Kannattaisi ehkä vähän niin kuin promotoidakin sieltä Microsoftin suunnasta, koska siellä ne tulevat teidän tuotteiden käyttäjät kasvaa, ja niin mitä paremmin niitä sidotaan siihen ja opetetaan niitä teidän temppuja, niin sitä paremmin sitten niitä myöskin lauluja laulaa. Mutta se oli kyllä ihan, ja sitten siihen tietoturvahaasteeseen liittyen, niin niillä on semmoinen Azure Bastion RDP ja SSH over SSL, niin kuin tämmöinen, tai mun ymmärtääkseni tämä on niin kuin HTML5-klientti. Eli tätä mä en ole vielä tutkinut tarkemmin, mutta se tämmöinen ratkaisu on siis olemassa, jonka avulla niin kuin pystytään tarjoamaan tämmöinen Secure Access RDP SSH yhteydellä. Ja mä tässä luen samalla: integrate and easily traverse existing security perimeter and firewalls using HTML5 based web client that is automatically streamed to your local device. Tämähän on se yksi ratkaisu siihen, ja täytyy tutkia, että toi vaatii jotain siihen virtuaalikoneen deployment-vaiheeseen pitää jotain asetella päälle. Täytyy tutustua tuohon tarkemmin, mutta tollainen jokuhan siinä täytyisi olla. Ei sitä niin kuin voisi sieltä huhuilla sieltä verkon yli sinne RDP ihan tuosta vain mielellään, että näin. Ja se, tosiaan, mutta se on hyvä ratkaisu kaikella tasolla muuten kyllä. Mielenkiintoinen. Kannattaa tutustua. Joo, sitten asiasta kukkaruukkuun, niin toi Storytel, mistä mä oon puhunut tässä, niin Se on kyllä hieno palvelu, mutta täytyy vieläkin hehkuttaa sitä. Eli niin mähän silloin viimeksi puhuin siitä muistaakseni, ja mä oon siis audiokirjojahan sieltä pääsääntöisesti kuunnellaan, mutta Storytellin valitsin siksi, koska sieltä voi lukea myös tekstikirjoja. Ja toki niistä muistakin palveluista voi, mutta mikä Storytellillä oli, mitä muilla ei ollut ainakaan joku aikaa sitten vielä, niin oli tämmöinen Storytel Reader. Eli tämmöinen Kindlen tyyppinen laite, ja se on kuulkaa tässä mulla kädessä nytten, ja mulla on siis ollut Kindle Paperwhite, ja mulla on myöskin Kobo, niin kuin mä oon kertonut, niin tää on niin kuin semmoinen vanha Kindle, missä oli ne sivunvaihtonappulat sivussa. Tää on niin kuin sellainen. Tää on Android-laite, tässä boottasi joku Android-kerneli, kun mä laitoin tämän käyttöön, ja se asenti kaikkia päivityksiä heti itteensä ja muuta. Mutta tämmöinen e-ink-näyttöhän tässä on. Ja mikä hienointa, kun tässä on tämä on siis liitetty siihen palveluun tosiaan, niin sinulla on ne kaikki kirjat tässä käytettävissä, mitä sieltä palvelusta löytyy suoraan tästä käyttöliittymistä. Voit niitä tähän latailla ja lueskella. Ja tällä voi myös kuunnella audiokirjoja. Tässä on 3,5 millin kuunteluplugi. Ja tämä maksoi 60 jotain euroa, kun tämä nyt oli. Tämä oli joku tarjousta, normaalisti 99. Niin tämä on kyllähän siis ja hämmentävän hyvä laite, siis ihan hyvä tämmöinen peruskirjanlukulaite, mutta siis tämmöinen, että tällä tulee luettua, ja tästä on kiva, kun ei tarvitse aina
puhelinta tai iPadia välttämättä ottaa siihen. Tämä on kevyempi pitää kädessä sängyssä nukkuessa, niin kuin tietysti aina nämä on. Ja se varsinainen pihvi oli mulla se just, että se, nimenomaan se juttu näissä elektronisissa kirjoissa on se mun mielestä, että sä voit kuunnella sitä kirjaa ja lukea sitä samaa kirjaa. Niin kun, että sä ajat vaikka fillarilla töihin, kuuntelet pari tuntia sitä eestakaisin sitä kirjaa. Ja sitten illalla, kun sä menet nukkumaan, niin sä jatkat sitä samaa kirjaa, mutta lukemalla vaikka. Niin siitä samasta kohdasta, mihin sä jäät itse kuuntelun. Ja niin kun, ihan kun mä olisin puhunut tästä aikaisemminkin, mutta puhutaan nyt vielä. Eli niinhän se teoriassa on myöskin Storytellille. Siellä on monesta kirjasta audio ja lukukirja. Mutta läheskään ne kaikki siitä huolimatta ei tue sitä featureä, jota mä en niin kuin tajua, että mitä. Eli sitä ei ole jotenkaan synkattu sitä audioraitaa siihen kirjaan. Siis sehän vaatii varmaan jonkun, kyllä mä niin kuin sen ymmärrän, että se vaatii varmaan jonkun ekstra vaiheen siihen. Mutta luulisin, että se nyt ATK:lla onnistuisi aika helposti. En tiedä. Ehkä se on vaan niin, että se nyt on joku prosessikysymys. Ja mutta lastenkirjoissa monessa näyttää olevan semmoinen feature. Eli silloin kun sä kuuntelet sitä kirjaa, niin sulla näkyy siinä käyttöliittymällä semmoinen kirjankuva. Sitten kun sä painat sitä, niin se siirtyy sinne lukutilaan. Ja sitten kun sä oot lukutilassa, niin siellä näkyy sinne kuulokkeiden kuva. Ja kun sä painat kuulokkeiden, niin se siirtyy kuuntelutilaan. Ja jostain syystä tämmöistä featureja näissä kaikissa, että se pikkusen niin on vesittää tämän mun juttuni, mutta mä toivon, että se muuttuu pikkuhiljaa paremmaksi ja paremmaksi. Mutta sitten on tietysti silleen, että mulla on monta kirjaa menossa nytkin. Mulla on itse asiassa toi Remeksen Vapauden risti ja sitten mulla on toi niin kuuntelussa. Sitten mulla on lukemisena niin on menossa toi Bruce Dickinsonin elämänkerta ja sitten se hemmetin kauan kesken ollut Arnold Schwarzeneggerin elämänkerta löytyy myöskin tuolta keskeneräisistä kirjoista. Ja mä oon sen välissä kuunnellut vaikka mitä sinun egyptiläisestä aina tuonne nukkumalla menestykseen tämmöisestä unikirjasta ja kaikkea siltä väliltä. Että siis tää on nyt kyllä lisännyt tätä niinku kirjojen kuluttamista tää niinku tämmöinen palvelu, että siis kun sulla on mahdollisuus kuunnella ja lukea ihan siis mahdottomat määrät niitä kaikkea, niin nyt just äsken tuossa löysin yksi internet-tuttu mainosti Facebookissa kirjaa, mikä se nimi olikaan, joku kohta vähän kirpasee tai joku tämmöinen jonkun nuoren lääkärin niin kuin muistelmat. Mä heti menin katsoa, että löytyykö se täältä. No löytyyhän se itse asiassa. Ja sitten mä latasin sen, niin se on semmoisessa moodissa, että siitä on nyt se tekstikirja täällä olemassa. Ja siinä lukee, että audiokirja tulossa. Olikohan se nyt joku 80 päivä tätä kuuta tai jotain. Ja sitten yksi toinen tuttu mainosti, he eivät tiedä mitä he tekevät kirjaa tuolla Facebookissa. Nyt kun oli tää tämmönen Read Hour, niin ihmiset postaili kaikkia kivoja kirjoja, mitä ne lukee, niin senkin kävin heti kipasemassa tänne kirjahyllyyn ja niin kuin tällä. Mulla on kauhea pipeline tai backlogi, niin kuin sanotaan näissä piireissä, niin tuolla noita kirjoja, mikä on tosi hienoa. Itse asiassa mä oon aina ollut vähän laiska niin kuin tuossa lukemisen suhteen, vaikka mä oon kyllä lukenut kaikenlaisia, mutta sit mulla on usein just se, että ne jää pitkäksi aikaa kesken, mutta toisaalta se ei tässä moodissa haittaa. Sä voit kuunnella sitten audiokirjana, jos haluat käyttää ne semmoiset luppoajat, vaikka nurmikon leikkuu tai pyöräilyt siihen kirjan kuunteluun, niin sä saat niinku eteenpäin sitä hommaa. Et se ei ole pelkästään sen lukemishetken varassa, jota on kovin, kovin nihkeästi tämmöisissä ruuhkavuosissa. Mutta joo, toi on kyllä hyvä niinku juttu, toi mun mielestä toi Storytelli. Ja siinä yhden käyttäjän lisenssillä niin sen lapsi-accountin saa siihen kanssa, että meillä myöskin nuoriso kuuntelee sitten tätä aika paljon, että siis hirveän paljon suorastaan, niin kuin audiokirjoja on tullut kuunneltua sielläkin, että se on tosi hyvä. Näin, että siihen sitten ehkä perheakaunttiin täytyy jossain vaiheessa siirtyä, kun muutkin sitten siitä innostuu vielä enemmän. Lähinnä se on just tuossa, että kaikki ei tykkää pyöräillessä kuunnella, mikä on ihan ymmärrettävää. Mä oon käyttänyt noita Applen AirPodeja, ne on sen verran löysät ja hövelit, että ja sit mä oon tehnyt vielä sillä, että mä pistän toiseen korvaan sen vaan. Eli siis tämmönen langaton kuuloke, jonka tökkään tonne korvaan, niin mä oon sillä toisella korvalla kuunnellut sitä kirjaa sitten. Mutta siinä on ehkä se tuuli on se haaste sitten, että se ottaa aika lailla siihen kuulokkeeseen. Velokin muuten testas tuossa jossakin vanhassa jaksossa on tuolla YouTubessa, niin niitä luujohdekuulokkeita, semmosia, mitkä tuohon ohimolle tulee, ja niitä on sekin kehu, ja monet muutkin on niitä kehunut kavereilla, niitä joillakin onkin, ja
Ehkä sellaiset voisi olla hyvä. Täytyy jossain vaiheessa testata. Niissä on semmoinen, niin kuin, ne tulee ohi mulle semmoinen patti, mikä sitten värisee ja luuta pitkin johtaa sen äänen korvaan. Ja sitten sieltä menee sanka sieltä niskan takaa, että se kypäränkin alle menee. Ja se on niin kuin Bluetoothilla toimivat ja niin se batterikin kestää. Niin ne voisi ehkä olla sitten paremmat kuin noin. Siinä jää se korvakäytävä vapaaksi kokonaan, että sä kuulet ympäröivän maailman, mutta sä silti samaan aikaan kuulet. Vähän niin kuin kuuntelisi jostain kaiuttimesta, niin se varmaan kuulostaa semmoiselta. Sitä pitää, niin kuin, mutta se ei vaan kuulu niin kuin ehkä ulospäin niin paljon oikeasti, kun se on tämmöinen luujohdeversio. Joo, täytyy pikkuhiljaa tuossa alkaa siirtymään seuraaviin hommiin kohta, mutta sen vielä tässä loppuun lupasin vähän podcast-juttuja ja tietysti kommentteja. Tärkeä palaute loisteri on tulossa vielä. Niin mennäänpä seuraavaan, eli uusia podcasteja, mitä mä halusin listata tuohon huomionarvoisia uusia juttuja, niin on Velokin uusi podcasti, eli noin. Sieltä tulee valtavat huomionosoitukset, noin. Eli siis Velokin, joka on siis tämä Suomen virallinen pyöräilyauktoriteetti tuolla YouTubessa tehnyt pitkään noita pyöräilyjuttuja, niin on nyt myöskin testannut viimeisimmässä jaksossaan niin tämmöistä podcast-lähestymistä asiaan, eli Anchor FM:stä löytyy Velokin podcasti, löytyy myös Velokin YouTube-kanavalta videoraidan kanssa, mutta Anchorista sitten pelkkänä audiona. Ja siellä kertoilee muun muassa tuosta justiinsa tästä, tai itse asiassa juuri tässä jaksossa kertoo tuosta Friedrichshafenissa olleista pyöräilymessuista ja Eurobikeista. Sitten toinen pyöräily- tai urheiluaiheinen juttu on DC Rainmaker, eli Raymaker, joka on tämä legendaarinen virallinen auktoriteetti näissä gadgettiarvosteluissa liikuntaan liittyen. Niin sen ja sitten toinen tämmöinen erityisesti sisäpyöräilyyn, virtuaalipyöräilyyn ja pyöräilyyn yleensäkin erikoistunut Shane Miller tuolta Australiasta. Niin Ray on siis amerikkalainen kaveri, joka asuu Hollannissa ja tekee siellä tätä DC Rainmaker-juttuansa ja sitten Shane Miller on australialainen kaveri. Niiden yhteinen tämmöinen Fit File-podcast löytyy nyt myöskin erilaista podcast-alustoista. Fit File on muuten sinällään hauska juttu, että sehän on vähän niin kuin tämä laitteen nauhoittama tiedosto, vaikka Garminin laitteen nauhoittama tiedosto, tämmöinen Fit-standardin mukainen tiedosto, missä on syketiedot ja muut. Mutta se on myös heidän podcastinsa nimi. Sitten Mark, mikä se onkaan, MKBHD, siis tämä, no se musta kaveri YouTubessa kyllä te tiedätte, niin se on myöskin tämmöinen uusi podcasti sillä kuin Waveform. On näytti olevan tuolla iTunesissakin kärjessä tällä hetkellä niin kuin teknologiapodcasteista, että varmaan teistä suurin osa on sen jo kuullut. Mutta silloin kun tämän ohjelman asioita listasin joskus elokuussa, niin se oli silloin akuutti aihe. Nyt se on ehkä jo vähän last week news. Mutta ei mitään, tämmöisiä uusia podcasteja. Pistetään linkit tuohon show notesihin, voitte katsoa siitä, jos ei ollut vielä tuttuja, niin kannattaa ehkä tutustua näihin mielenkiintoisiin teknologia-aiheisiin. Ja sen jälkeen me siirrymmekin hyvin pitkälti mailikasseihin. Mailbags. No niin, näin siis. Se mailikassit, eli palauteloosteri. Jakso on 216, on tullut vähän palautetta, kiitos siitä suuresti. Ensimmäinen palautteenantaja Vesa kertoo seuraavasti. Ourasta jotakin kommentteja, kun se on nyt ollut jo monta kuukautta käytössä. Eli alkuun oli kiinnostavampaa katsoa yötilastoja, mutta kun ne toistaa itseään niin paljon, niin niiden seuraaminen on satunnaista. Verrokkina yömittauksissa oli aluksi Xiaomi Mi Band 2, joka antoi suunnilleen samat nukahtamis- ja heräämisajat, mutta paljon enemmän syvää unta kuin Oura siis. Vaikea sanoa, kumpi näyttää oikeampaa tietoa. Pidän sormusta aina ja se onkin kätevä myös aktiivisuuden mittaamiseen, lähinnä askeleet siis. Laite osaa muuntaa myös pyöräilyn askeleeksi jollain menetelmällä, niin kuin teki joku mun vanha askelmittarikin. Ranteessa mulla on Sony SWR30 älyranneke. Se ja sormus antavat suunnilleen saman verran askelia kävellessä. Sormusta pitää ladata 6-7 päivän välein. Kiitoksia Vesa tosta, mutta oli mielenkiintoista kuulla Ouran käyttäjän kommentteja ja dataa, että se näyttää niin kuin hyvältä.
tuo on kyllä hämmentävä, että 6-7 päivän välein sellaista pientä sormusta, mutta sillä on hyvät setupit, hyvät tekniikat. Sitten jatkuu, Vesa jatkaa vielä. Hessun kahvilan innoittamana vaihdoin myös alkukesästä toimimattomaksi osoittuneen TomTom Multisport-kelloon uuteen pyöräilymittariin, Garmin Edge 130. Se on muuten kätevän kokoinen, pikkunen Garminin laite. Siihen lisäksi vielä nopeusanturi ja poliinanturi, niin pääsin pois niistä magneettiantureista, joita vanha systeemi käytti. Garminin anturit on muuten todella hyviä. Ne on siis niin kuin paljon... Semmoisia ne pitäisi ollakin, eli kiihtyvyysanturit niissä on, eli nopeusanturikin on semmoinen, että se pannaan vaan tuonne akseliin, niin kuin etuakseliin tai taka-akseliin, kumpaan vaan. Se pyörii sen akselin mukana ja se siitä laskee sen nopeuden. Ja se kalibroi vielä Garminin vehkeessä automaattisesti sen pyöräkoon, mikä on niin kuin hämmentävää. Samalla lailla toimii se kadenssianturikin, että se vaan pistetään kumilenkillä kampeen ja se vaan toimii sen jälkeen. Se on hämmentävä. Ja näissä uusissa varmaan, mitä sullakin Vesa on, niin saattaa olla, en tiedä, mutta saattaa olla, että sulla on sellaista, missä on myös Bluetooth Smart, että ne osaa myös puhua muihin laitteisiin. En ole kokeillut, mutta tekisi mieli koittaa. Mullakin on vaan niitä Ant Plussaa käyttäviä Garmin antureita vielä tuolla käytössä, että toimisiko ne ton Polarin kanssa kuinka? Miten se, esimerkiksi se nopeusanturi ja se pyörän koon kalibrointi, niin se ei varmaan toimi se automaattikalibrointi, mutta miten se toimisi siinä? Se on musta hieno sen automaattikalibrointi. Joo, mutta Vesa jatkaa vielä. Minä aloin tässä länkyttää omia juttujeni päälle. Muuten ne toimivat hyvin, mutta harvoina hetkinä poljinanturi katoaa ja tulee sitten takaisin. Jaa, mielenkiintoista. Lisäksi tietyllä sillalla ajaessa nopeus hyppii 10-20, vaikka nopeus on vakio. Muuten mittari on oikein mainio, kätevämpi kuin aiemmin käytössä ollut kello. Näin varmasti olen samaa mieltä, siis pyöräilyssä pyöräilymittari on kyllä paras niin kuin device, se on yleensä isompi se näyttö, vaikka tuokin on aika pieni tuo 130, mutta silti se on kuitenkin selkeämpi kuin tuommoinen kellon näyttö ja sen saa siihen, sen 130 sen saa tosi kätevästi vaikka stemmiin tai johonkin silleen kiinni. Että se on hieno, hyvä kuulla, että on hyvä laite. Aika jännä toi katoaminen, siis yleensä toi katoaminen johtuu siitä, että se signaali ei kanna sinne mittariin, että ehkä sitä voisi sitä mittarin paikkaa kokeilla vähän siirtää pikkusen, ei paljon tarvi. Mulla oli Stagesin siinä poverikammessa oli semmoinen vika, mutta se kyllä vaihdettiin sitten se koko kampi, mutta niin se lakkasi yhtäkkiä kulmasta, mutta mä en epäile, että tässä tapauksessa olisi mitään vikaa, mutta se on varmaan vaan se, että se on kuitenkin sen verran heikko se signaali sieltä kaukaa, niin jos on vaikka riippuen pyörän runkomateriaalista ja muista, niin sitten voi olla semmoista katvealuetta syntyä siihen ehkä että pikkusen mittarin paikkaa voisi kokeilla siirtää. Mun muistaakseni noissa Garminin antureissa ei ole mitään mahdollisuutta muuttaa lähetystehoa tai muuta. Polarin ikivanhoissa, siis niin kuin 15 vuotta sitten olleissa antureissa, niin en tiedä onko nykyään, mutta silloin oli semmoinen, että kun sen avasi sen anturin, sen pystyi avaamaan silleen sen muovikuoren, niin siellä oli semmoinen dippikytkin, missä vaihdettiin semmoinen dippikytkentä niin kuin toiseen asentoon, niin se lisäsi sitä lähetystehoa. Se oli oletuksena pienempänä, niin sitten sen pystyi laittamaan isommalle. Se oli varmaan batterin säästämisen takia, niin siinä pienemmällä. Sitten se rupesi kuulumaan, kun mullakin oli silloin jo kauan sitten niin harjoitusvastus olemassa ja mä ajoin tallissa sillä lenkkiä, niin mä halusin sen matkan ja nopeuden talteen, niin mä tarvin tietenkin sen anturin silloin takarenkaaseen, koska normaalisti sillä eturenkaassa. Niin se takarenkaasta olikin niin pitkä matka sinne ohjaustankoon, että se ei kuulunut sillä normaalilla lähetysteholla. Tietysti jos sullakin Vesa on se anturi siellä takavanteessa, takakeskiössä, niin siirräpä se sinne etukeskiöön, niin sieltä on lyhyempi matka siihen mittarille, mutta todennäköisesti se on kyllä sulla siellä etukeskiössä. Niin silloin piti vaihtaa siinä vanhassa polarianturissa, niin se lähetysteho isommaksi. Se oli aika hienoa aikaa, mutta ne oli just niitä semmoisia magneettiantureita. Niin kuin taitaa itse asiassa, mun mielestä polarilla taitaa olla ne uudetkin anturit, semmoisia magneettiantureita. Sun pitää laittaa pinnaan se magneetti ja, tai sitten tuohon kampeen magneetti ja sitten se anturi siihen runkoon. Riippuen mittaatko kadenssia vai nopeutta. Niin se on pikkusen vanha-aikainen systeemi ehkä. En tiedä, onko sitten parempi jossain syystä tapauksessa, en tiedä, mutta ne on ainakin mulla toiminut tosi hyvin noin Garmin-anturit, ja ne on niin kuin aivan mahtavaa, kun sun ei tarvitse mitään pyörän kokoa ja syöttää mittaria eikä mitään. Se vaan lähdet ajamaan, ja sitten se sanoo yhtäkkiä, että no niin, pyörän koko on kalibroitu, että se on tämmöinen. Että jes. Devil is in the details, niin kuin sanotaan, aika vain juttu, mutta aika kiva juttu. Sitten.
Anssi kommentoi seuraavaa. Korjaan nimimerkki pitkäaikainen kuuntelija. Terve Hessu, koska heinäkuun hiljaiset työpäivät, niin laitetaanpa palautetta. Nyt oli mahtava jakso ja mielenkiintoiset aiheet. Kiitos, kiitos. Aloitetaan Polarista ja älykelloista. No niistäpä on tullut tänäänkin taas tarinoitua. Itse olen jo usean vuoden ajan ollut Apple Watch-käyttäjä. Tämä viimeisin Series 4-versio on vihdoin sillä tasolla, että rauta jaksaa mukisematta pyörittää kaikkea softaa, mitä pitää. Apple Watch on kuitenkin älykello, eikä varsinainen kilpailija Polarille, Garminille tai Suunnolle. Tämä on sinänsä sääli, sillä kellossa olisi potentiaalia vaikka mihin. Urheilusuoritukset kellolla saa mukavasti talteen. Sykkeen mittaus myös uidessa ja GPS toimivat tosi hyvin. Toki metriikkaa ei ehkä kaikista lajeista saa aivan yhtä paljon kuin kilpailijoiden urheilukelloista. Mutta itseäni kiinnostaisi nimenomaan toi kehon fyysinen tila ja palautuminen. Kello toki laskee juoksu- ja kävelylenkeistä VO2 maxin ja sykevaihteluakin mitataan päivän mittaan, mutta aito oikea hermoston tilan kuvaus puuttuu. Itsellä oli tämän suhteen isoja odotuksia WatchOS 6 suhteen, mutta toistaiseksi näyttää, että torsoksi jää. Uutuutena tuli lähinnä trendit, aktiivisuuden, liikunnan, seisottujen minuuttien, noustujen kerrosten, VO2 maxin, kävely- ja juoksuvauhdin osalta. Suunta on oikea, mutta ei vielä siellä, missä toivoisin. Tuohon otan kiinni tähän asiaan. Tuo VO2 maximin laskenta oli muuten mulle täysin yllätys, että Apple Watch laskee sitä. Sehän on aika hieno juttu, se sen laskee jo. Mutta mullakin on ollut semmoinen käsitys, että niin kun Apple Watch on niin kun tosi hyvä monessa käytössä, just niin kun jopa liikunnassakin riittävä monelle. Mutta jos sä oot tottunut tai haluat tämmöistä niin kun kehittyneempää ja nimenomaan liikuntaan suunnattua metriikkaa niin kun enemmän, niin sitten täytyy mennä näihin niin kun Garminiin suuntoon, Polariin, johonkin näistä. Mutta sitten taas jää niitä niin kuin älykello ja sen Applen ekosysteemin hienouksia niin kuin sitten saamatta. Tässä ei edelleenkään ole semmoista, niin kuin, mä kuvittelin jo silloin vuosia sitten, kun Apple Watch tuli, että no niin, peli on nyt pelattu, kaikki loppu, tämä on pelkkä Apple Watch tästä eteenpäin. Tämä on kova isku näille kaikille muille valmistajille, Polarille ja Suunnolle ja Garminille, mutta olin väärässä, onneksi. Siis ensinnäkin se laitteen kestävyys ja sitten myöskin jollain tasolla ulkonäkö ja tai koko tai muu käytettävyys, esimerkiksi vaikka pyöräilykäytössä tai muuten, jos tarvii nähdä se tangosta, se mittari, niin ei ole ihan vielä sillä tasolla, ei ole kuin näissä muissa, että tosiaan niin kuin löytyy telineet ja muut systeemit vaikka kellolle, rannekellollekin, Polariltakin ja muiltakin, Garminilta ja muilta, että miten sä saat sen siihen tankoon, sen kello. En tiedä, löytyykö Apple Watchista, mutta edelleen Apple Watch taas sitten niin kuin saanut hirveän hyviä tuloksia niin kuin just GPS:stä ja sitä sykemittauksen tarkkuudesta ja kaikkea muuta, että kyllä se sieltä tulee ja se voi olla, että se suuren yleisön markkina onkin just semmoinen, että siihen markkinaan riittää semmoiset fitness-featureit, mitä siinä on ja jotenkin se tuodaan sillain niin kuin lähemmäs arkea ja arkipäivää. Et niin kuin osaksi sitä arkipäivää, se liikkuminen enemmän vielä. Ja onhan näillä urheiluvalmistajillakin ollut tämä sama trendi, että niin kuin tuodaan tämä aktiivisuuden mittaus ja kaikki. Mitä mä joskus silloin aikanaan sanoinkin, että pistäkää nyt hyvänen aika niihin high-end urheilukelloihinkin se askelten ja aktiivisuuden mittaus. Ja mä muistan, kun Suunnon joku product manageri sanoi jossain haastattelussa, että se ei oikein niin kuin ole tähän segmenttiin tarvita sellaista. Ja varmaan moni ajattelee vieläkin sillä lailla, että ne käyttää sitä mittaria vaan siinä niin kuin treenissä ja että sit sitä ei tarvi, muun aikana sitä ei tarvi. Mä ajattelen itse toisella tavalla. Mä ajattelen enemmän sellaista kokonaisnäkemystä, holistista kuvaa sitä sun kuormituksesta ja päivittäisestä jaksamisesta. Ja niin kuin tässä pitkäaikainen kuuntelijakin kertoo. No hän jatkaa sitten vielä. Ortostaattista testiä olen itse tehnyt tähän asti puhelimen Elite HRV-sovelluksella ja Polarin H7 sykevyöllä. Ja sitten tässä on hienoja screenshotteja tästä niin kun, ja mä oon joskus kans Elite HRV:tä tutkinut ja se näytti tosi hyvältä, mutta sit kun nyt toi Polarihan ei aikaisemmin tätä
sykevälivaihtelua ja ortostaattista niin kuin hirveästi. Ne osas mitata sen ja ne osas sen, se oli niin kuin olemassa siellä featureina, mutta sitä ei niin kuin hyödynnetty missään. Nythän tämän uusimman Vantage-sarjan myötä se on tuotu tällainen kansantajuiseksi, että sä tiedät, että mitä, nyt, mitä merkitystä sillä, niillä luvuilla, mitä se sun toi ortostaattinen syketesti antaa, niin mitä se nyt sitten tarkoittaa, niin nyt ne tulkkaa sen sulle sun puolesta, mikä on niinku todella hieno ja tätä päivää. No niin, sitten jatkuu vielä, että muutama kysymys Polarista. Miten synkkaus ja esim. Ohjelmistopäivitykset toimii, puhelimen vai tietokoneen kautta? Nyt en ole tehnyt vielä tällä Vantagella yhtään ohjelmistopäivitystä muistaakseni muuta kuin silloin ihan alussa, mutta mulla on sellainen käsitys, että ne myös onnistuu puhelimen kautta nykyään, mutta myöskin tietokoneen kautta. Eli tietokoneellehan asennetaan se Polar Flow Sync-niminen softa, löytyy Macille ja PClle, ja niin sitten kun sä kytket sen kellon siihen, niin se tekee temput automaattisesti. Mikä on hienoa toisaalta ehkä vähän erilaista Garminiin verrattuna, niin se kello ei näy minään devicena, USB-devicena sillä koneella, eli sun ei tarvi unmountata sitä kelloa, kun sä otat sen pois, vaan otat sen pois siitä, että sitten Garmini rupesi aina herjaa, että hei, et irrottanut oikein tätä kelloa. Mutta siinä oli sitten semmoinen, että sä pystyt siirtämään sen kelloon, kaikkea ei vaikka karttoja ynnä muita drag and dropilla vaan, mutta Polari vaan laitetaan kiinni, se on hyvä se magneettisysteemi, millä se USB-piuhaan tarttuu ja se toimii. Mutta siis mun käsittääkseni onnistuu myös tuolla Flow-sovelluksessa iPadista tai iPhoneista tai Android-vehkeistä. En muuten tiedä, onko Androidin ja iPhonein välillä mitään eroa, että kai niissä samat featureit. Mutta semmoinen se huomasi, että Flow-sovelluksesta, sitä Polarin sovelluksesta on myös iPad-versio, mitä esimerkiksi Garminilla ei ole. Mikä on musta aika hauskaa, siis se renderöityy esimerkiksi järkevämmän näköiseksi iPadille. Sitten toinen kysymys, tunnistaako kello, onko se ranteessa? Vaimolla on suunnon joku kohtuu uusi sporttikello ja on aina ihmetellyt, kun kyseinen laite mittaa sykettä ja tärisee ilmoituksia yksinään pöydällä. Tärisee yksinään pöydällä varmaan ilmoituksia, jos ei ole säädetty niin, että sulla on se älä häiritse aika alkanut silloin, kun sä menet nukkumaan. Mutta sykemittauksen osalta se tajuaa. Tässä on 4 semmoista isoa metallilätkää, jota se hyödyntää siihen, että se tietää, mistä kohdasta se on kiinni ranteessa. Ja se hyödyntää sitä myöskin käsittääkseni siinä sykemittauksen algoritmissa, että se osaa tajuta, että tuolta reunasta tulee nyt vähän huonoa signaalia skin-kontaktista, niin varmaan toi valojuttukin on pielessä. Eli aika hyvin se tajuaa sen, mutta se ei vaikuta niihin notifikaatioihin mun mielestä. Se tärisee niitä, jos se on täristäkseen. Siihen vaikuttaa se, että onko sulla se tosiaan se älä häiritse aika päällä, mikä säädetään kellosta. Sitten on vielä erikseen puhelimessa oma älä häiritse aika. Eli ne voi olla eri. Millainen Vantagen näyttö on? Mainoskuvissa näyttää ihan okolta, mutta sen muutaman kerran, kun olen liikkeessä katsonut, niin aika pimeältä ja köpöiseltä näyttää, varsinkin kun on tottunut Apple Watchin huikeaan OLED-näyttöön. No näin se on. Siis sama oli Garminissa. Mä vaihdoin V800 Polarista Garminin Fenix 5X, niin V800 oli tosi hyväksy sinne mustavalkonäyttö. Se näkyy joka tilanteessa. Fenixissä oli hieno värinäyttö, joka oli just semmoinen, että mitään, hän tästä näy mitään, aina pitää laittaa valo päälle. No nyt sitten sieltä taas pomppasin takaisin tähän Garminista tähän Polarin Vantageen, niin se sama, mitään, eihän tästä näy mitään, jatkuu siis täällä. Eli kyllä se tällä, tämä on transreflektiiv, vai mikä tämä on tämä näytön tyyppi, eli siis auringonvalo tai mikä tahansa valo, kun tästä peilaa, niin tämä näkyy ihan hyvin. Mutta jos on hämärää, niin se näkyy huonosti. Että kyllä tuota valonappia joutuu käyttämään aina silloin tällöin. Mutta ei se nyt sillä niin huono ole, etteikö sen kanssa pärjäisi. Mutta ei tämä mikään OLED-näyttö ole, että siinä on oikeassa, että se on ihan järkyttävä huono, jos vertaa varmaan siihen Apple Watchiin, joka paistaa kuin naantali aurinko. Samalla laillahan paistaa myöskin tämä, vissiinkin tämä Polarin tämä, no, ärsyttävää, kun tulee tämmöinen, että putoo päästä pois se Vantage, ei Vantage, kun toi Ignite. Siinähän on semmoinen jonkunlainen OLED-näyttö, mutta se on kanssa sitten semmoinen, että se on pois päältä silloin, kun se et katso sitä. Koska se vie batteria, niin kuin Apple Watchissa samalla lailla. Itseäni kiinnostaa kyllä noin Polarin kehon vireyden ja palautumisen tila. Pitää ehkä käydä ostamassa testiin, kun syksyllä jättipäivitys tulee Vantageihin. Joo, varmasti kyllä kannattaa tutustua aiheeseen. Ja tosiaan siihen tulee nyt sitten näitä päivityksiä tuossa, muistaakseni ensi kuussa. Tulee näitä autonomisen hermoston latautumista ynnä muuta tiloja.
Niin, sitten hän jatkaa vielä. Ai niin, nukkumista on mitannut kanssa Apple Watchilla ja toimii ihan mukavasti esim. Autosleep-sovelluksella. Toki pitää sitten ladata heti aamusta, mutta aamupalan ja suihkun aikana ehtii kyllä lataamaan. Toi on mielenkiintoista kanssa toi lataushomma noissa Apple Watchissa, että tässäkin kestää vähän, no siis mun treenitahdilla niitä on toistakymmentä viikossa, niin kyllä tätä pitää kerran viikossa ainakin ladata. Mutta en mä tiedä, tarviiko sen useammin. Mutta jos Apple Watchia kun pitää joka päivä ladata, niin se tai sillä parin päivän välein, niin se voi olla, mutta kaikkeen tottuu. Sitten hän jatkaa vielä. Itse en tykkää kellon kanssa nukkumisesta ja unta mittaankin Bedit 3-ratkaisun avulla. Siihen on ollut kohtuu tyytyväinen, paitsi että laite on vaihdettu uuteen varmaan 6 kertaa. Toki joka kerta maksutta. Tästä päästään tähän akun kestoon. Itse en ole koskaan kokenut ongelmaksi ladata kelloa joka yö. No niin, siinä tuli vastaus. En kuitenkaan halua nukkua sen kanssa ja yöpöydällä se lataantuu siinä missä puhelinkin. Mullahan toi Beditti muuten kanssa ollut sen ihan siitä alusta lähtien ja se on vieläkin tuolla sängyssä, mutta mä en kyllä enää käytä sitä, koska se on kanssa mennyt taas kerran hajalle ja en mä oon jaksanut enää vaihtaa. Se on mullakin vaihdettu varmaan 3 kertaa ainakin. Eli siitä hajoaa se sykemittaus yleensä ensimmäisenä ja se kyllä se unen mittaa edelleen, mutta mä käytin sitä rinnakkain Garminin kanssa niin monta vuotta ja tämän Polaringin kanssa, että niin aika lailla samoja tuloksia saan tällä kellolla. Niin sitten mä oon pitänyt vaan, kun mä nukun tää kello kädessä ja mulla on tää jatkuvasti kädessä, niin mua ei silleen tää haittaa. Mutta ymmärrän, että monia se kello haittaa. Tää on niin kuin ensinnäkin hirveän paljon pienempi kuin se Garmin, minkä kanssa mä nukuin monta vuotta kanssa, että sinällään tämähän on suorastaan siro. Äly- ja urheilukellosta voisi jatkaa vaikka kuinka pitkään. No näinpä, sano päällä muuta, mutta jätetään tässä vaiheessa tähän. Sitten hän jatkaa vielä. Niin, ja ne äänikirjat. Itse löysin äänikirjat ehkä 15 vuotta sitten. Omia kirjoja on vähän reilu 400. Nykyään tulee pääasiassa ostettua Elisa-kirjasta ja se Mika Valtari. Sinuhe on huikea kirja, kuten myös Johannes Angelos. Oma suosikki Valtarin Mikael Karvajalka ja Mikael Hakim. Kirjat kertovat turkulaisesta äpärästä Mikael Karvajalasta ja hänen ystävästään Antista. Kaverukset seikkailevat 1520-luvun kuohuvassa Euroopassa tempautuen mukaan historiallisiin tapahtumiin. Ensimmäisessä Karvajalka-kirjassa seikkaillaan kristinuskon puolella ja toisessa Hakim-kirjassa Mikael ja Antti joutuvat orjiksi Osmanien valtakuntaan ja seikkailut jatkuvat sillä puolella. Ihan huikeita kirjoja. Iso suositus näille. Molemmat löytyy äänikirjoina. Eipä kai tässä muuta. Mukavaa, että jaksat vielä tehdä Hessun kahvilaa. Hessun kahvila on kuitenkin itsellä ensimmäisiä suomalaisia podcasteja puhujan kulman lisäksi, mitä on joskus alkanut kuuntelemaan. Terveisin pitkäaikainen kuuntelija. Aivan mahtavaa. Näin, mahtavien uploadien saattelemina kiitos ja vielä kerran kiitos hyvistä ja kivoista palautteista ja tarinoista ja näinhän se muuttuu interaktiiviseksi tämä show. Hyvä, kun jaksoit tänne asti kuunnella ja kiitos tosiaan vielä kerran noista mielenkiintoista jutuista. Täytyy ehdottomasti tsekata noin Valtarin teokset. Itse suorastaan niin kuin en pysty sanomaan, kuinka hyvä se sinuhe oli ja se kertoo tosiaan ihmisyydestä ja ihmisistä ja on minun mielestäni enemmän kuin sitten varsinaisesti Egyptistä ja historiasta, vaan se kertoo niin kuin siitä ihmisyydestä ja ihmisestä ja se on suoraan siirrettävissä tähän päivään aika pitkälti mun mielestä. Aivan mahtava teos, kannattaa tsekata. On se vähän pitkä, mutta kyllä se kannattaa. Samoin varmasti noin muutkin Valtarin tuotannot. Mulla on itse asiassa Turms kuolematon löytyy ainakin käyttämästäni palvelusta. Ja mä kans kuuntelin kauan sitten tuolta Audiblesta tosiaan niitä kirjoja silloin Amerikan kielellä, englanniksi siis. Ja mä oon joskus sitä puhunutkin, että se oli se tavallaan mitä kautta tulin sitten näihin audiokirjoihin ja käsiksi. Ja sitten myös Elisa-kirjaa käyttänyt, mutta nyt sitten tämä streaming-palvelu, kun on käytössä tai tämä, niin olen sitten siirtynyt sitä kuuntelemaan. Mutta erittäin hyviä juttuja. Hienoa kuulla, että audiokirjat ja kirjallisuus ylipäätään niin kuin kukoistaa. Lukeminen kannattaa aina, niin kuin sanonta kuuluu. Mutta nyt kello on jo niin paljon, että vesikellossa on juossut aika niin hurjasti, että on aika lopettaa tältä kerralta. Kiitos kerran vielä kaikille. Tämä oli Hessun kahvila jakso numero 217 ja seuraavaa sitten seuraa perästä sittemmin. Hei hei! Ladies and gentlemen, Hessu has left the building. Join us next week with new exciting stories.